sitten me lähdetään käymään täällä. Ja ollaan saavuttu, kuulkaas, tänne iloisiin asioihin. Heti jysähti 40 senttiä sieltä kaljaa. Tää onkin näköjään tällainen janosemman pussi täällä, mikä täällä nyt tällä kertaa tänne koneeseen menee. Mutta pakko tänne tunkea näitä, että sais rahea. Rahea pitää saada. Ja tästä lähtee, kuulkaa. Nää on niitä parhaita, näistä saa niinku oikein kunnon pyrkät. Limun juominenkin on ihan kannattavaa bisnestä. Riippuu aina mistä sen limun hankkii, mutta se on suhteellinen käsite. Sitten tästä lähtee. Nää on muistaakseni Nastolan Lidlistä muuten ostettu silloin halvalla vuosi sitten. Kyllä ne ennen pitkää tänne niinku kiertoon päätyvät. Tällaisia tölkkejä tänne tiputellaan. Mä tiedän, pitäisikö tähän ruveta suunnittelemaan konetta, mikä niitä heittelisi tänne. Ettei tarvitse sitten pullon palautusautomaatti. Tässä on rahakassäkki. Siitä tuli vaan 4,45. Tää on kyllä vähäinen summa, mutta tästä varmaan tulee vähän enemmän, kun tässä on näitä parempia. Tässä on näitä herkkupulloja jonkun verran. Tässä on nautittu. Tässä nähdään taas tämä automaatti. Palauta pullo oikeaan muotoon. Minä en oikein nyt ymmärtänyt tätä narinaa, mikä tässä kävi. Se oli sitten taas vastineeksi aivan semmonen pullo, mikä ei ollut oikeassa muodossaan, mutta tää on varmaan vähän haasteellisempi pullo. Tää, katsotaan osuuko siitä. Se ei muuten hyvittänyt sitä, siitä pitää valittaa. Mun mielestä se ei sitä hyvittänyt. Siinä oli etiketti vähän irti. Mutta mun mielestä sitä ei kyllä tullut siitä. Saa tässä kymppi täyteeni. Se olisi se hyvä juttu, kun saa tässä 10 €. Tässä on tarkkana oltava. Mun mielestä se huijas yhden ison tölkin siinä. Tää on ärsyttävä tää juttu, kun tää vie nekin pullot, mistä se ei niinku anna rahaa. Ja luonnollisestihan mä en ole niinku antamassa tälle firmalle kuitenkaan yhtään mitään, että mä toivoisin, että mä saan ne tölkit niinku sieltä takaisin. Mutta tämähän tää on laillista kusetusta. Halutaan materiaalia, mutta siitä ei haluttaisi mitään maksaa. Eihän mä näille halua alumiinia antaa. Alumiinikeräyslaatikko on ihan erikseen. Tähän on pantin takia tää asia tässä, eikä suinkaan materiaalin takia. Ja sen takia täällä sekin meni hyvin, vaikka siinä oli makkaranikuoren palanen. 12,25 € tulla jupsahti sieltä rahaa. Palautus. Olen hieman itsekäs ja haluan. Mitäs täällä nyt lukee? Hylättynä. Yksi on pantiton tölkki. Antoiko se sit kumminkin mulle siitä? Missä ne on ne hylätyt? Ei se, kyllä se taisi sittenkin antaa sen mulle. Täytyy katsoa tältä videolta. Sit pitäis löytää, kuulkaas, hiivaa jostain. Banaani, terttu ja hiiva pitäis löytää. Mistähän mä sellaset jutut löytäisin? Tossa on muuten banaanit. Otetaas tosta
Paljonkohan tällainen painaa? Niin kuin täällä on... Täällä epäillään varkaiksi. Täällä ei itse pääse punnitsemaan. Musta olisi hirveän kiva tietää paljon tää painaa. Missä ei täällä ole vaan vaakaa yhtään missään. Täällä on vähän tällaisia kummia tapoja. Onks täällä vaakaa jossain? Mä haluan tietää paljon tää systeemi painaa. Oli täällä sittenkin vaaka. 1,39 se on... Joo, no mä saan, mulla on varaa ostaa. Se on tärkeä kuitenkin tietää tää asia. Sit hiiva. Hiiva pitäis löytää jostain. Mistä mä sen löydän? Tänään olisi kuulemma pullapäivä. Tänään saa kuulemma, jos kiltisti vie hiivaa, niin saa niinku korvapuustia. Missähän se hiiva tää muuten on? Voisko se olla? Missäköhän ihmeessä se muuten on? Ei se oo tossa. Jossain täällähän toi on. Mä en nyt oikein ymmärrä taas. Tossahan se on nenä edessä, kun katottais vaan. Miksei tässä voi lukea, että tässä on hiiva. Laittakaa tähän paperi. Tästä löytyy hiiva. Niin sokeatkin ne löytävät. Siinä on nyt kuulkaa hiivaa ja banskua. Siinä ne lähtevät kohta iloisesti kulkemaan hihnaa pitkin. Saamme nauttia kohta pullasta ja banaanista. Oli ilo käydä täällä. Sain hiivaa. Ja oikein hyvä tuuri, kun tänään käy, niin tänään saa korvapuustia. Kenties mahdollisesti, jos hiiva toimii. Oikein hyvää päivää. Bensiiniä tarttis nyt jostain keksiä. Mistähän mä sitä keksisin? Mikähän toi narina oli? En tiedä. Ei kai noita tollasia narinoita kannata niin kauhean vakavasti ottaa. Siellä on jäätä ja kaikkea. Toi tais loppua toi huoltoasema, kun ei saanut ympäristölupaa toi asema. Noikin on vähän semmosia kysymyksiä, ne ympäristöluvat. Tänä päivänä oikeesti pystyttäis tekemään ne. Joo, ei siitä mitään saa. Siinä on asema loppu. Missä täällä on seuraava asema? Kai mä joudun lähteä sitten tonne. Ei oo enää Salpakankaan pullapoikien nestettä. Se taisi olla jo silloin. Silloin kun mä asuin Hollolassa, niin silloin jo niinku silloin jo oli ympäristölupahommelit käsittelyssä. Mä muistan, että se ettei anneta ympäristöä. Vihreäthän ne täälläkin oikein hyppii silmillä. Siinä on kiinteistö tyhjillään. Hyvä kiinteistö ei saa ympäristölupaa. Mun mielestä toi on vähän käsittämätöntä. Toikin asema, niin kyllä sen pystys hyvin laittamaan silleen, että sieltä ei varmuudella valu mitään mihinkään. Kaivetaan se auki, maksaahan se tietysti toki sekin. Mutta jos halutaan pelata varman päälle, niin tehdään siitä sellainen kaukalo siitä koko alueesta. Ja jos nyt sitten sattuu, että vielä kaksois- tai kolmoiseristetyt säiliöt jostain syystä vuotaa, niin ne jää sinne kaukaloon. Kyllä nämä pystyttäisiin tekemään idioottivarmaukset. Sieltä ei varmasti lurahan mitään minnekään. Ja niin, että se pystytään sitä seuraamaan, että varmasti ei mitään tapahdu, mutta niin se meidän päättäjille käy. Täällä halutaan tappaa elinkeino ihmisiltä ja sitten ihmetellään, tämä on mun mielestä hirveän ristiriitasta, toi on 1504, käydään kärkkäiseltä katsomassa kohta bensiiniä tankkiin.
mun mielestä se on kauhean ristiriitainen tilanne, että täällä naristaan, että ei tule veroeuroja. Olemme lamassa. Ja sitten vihreät ruoskii täällä oikein. Se on mun mielestä vanhalla seliin, sekin oli kuten vanhalla. Siis niin kuin jotenkin mitenkään nyt sitten mieleyttyvää mikään muu, mutta vanhalla seliin. En mä tiedä vieläkö se Hollolan kunnassa vaikuttaa, mutta se oli mun mielestä ihan älytön. Se jos tollasia, jos tulisi eduskuntaan 100 kappaletta, niin tää olisi vielä enemmän, kaamoksessa tää Suomi. Se oli niinku kaikki makkaranpaistojuttujakin jo kieltämässä tuolla Hollolan kunnassa. Onneksi no, tollasia valtuutettuja nyt ei kauheasti kasva, että mä sitä vaan jouduin siinä sivussa kattelemaan. Mutta ollaanhan me aina eri mieltä vähän, mutta ei pitäisi ehdottomasti, ei pitäisi olla tällaisia valtuutettuja. Näiden toimista loppuu monelta elinkeino, sitten kunnalta loppuu ne veroeurot, mutta eihän ne sitä osaa ajatella. Ei ne osaa ajatella nämä ihmiset. Ne näkee vaan, että grillaaminen tuolla on vaarallista. Tai tuolta valuu myrkkyä. Mitä jos tehtäisiin asioita niin, että sieltä ei valu myrkkyä, mutta silti tehtäisiin asioita? Nämä ei oikeasti sitä juttua osaa. Se on edelleenkin se valvonta. Pitäisi olla, mutta ei sillä valvonnallakaan saisi tehdä liian kalliiksi näitä asioita, niin kuin nyt tuppaa tulemaan tämä asia sellaiseksi, että täällä on niin kuin liian, tehdään kalliimmaksi ja kalliimmaksi näitä asioita vaan koko ajan. Mitäs täällä muuten oli? 1528. 1528, toi on ihan ökyhintosta. 1528, melkein 153. 153 tuollakin on. Kärkkäisellä pitäisi teoreettisesti olla alle 1,5, olisiko se 149 sitten tuttuun tyyliin. Päästään sanomaan, että alle 1,5. Käydään katsomassa. Maksaa se kyllä tämä ajaminenkin, että jos silleen taas ajattelee tätä asiaa, niin ei tämä nyt ilmasta tämä ajaminenkaan ole, mutta ei se nyt paljon maksa tällä autolla, kun liikutaan, tämä on halpa auto ajaa. Tällä päästään tosi etullisesti menemään. Etullisemmin tällä kulkee kuin joukkoliikennevälineillä. Niin, ajattelekaapas nyt itse tämä asia, että jos Lidliin viedään pulloja, maksat siitä sitten tämän, mitä se nyt sitten maksaakaan. Ja vain oman kunnan alueella, että Hollolan Lidliin ei olisi päässyt sitten sillä kausikortilla, mitä jotkut tulee aina sanomaan, että osta kausikortti, niin pääset halvalla. No ei nyt pääse halvalla. Laskee miten päin vaan, niin kannattaa veivaa tällaisella vähän ruokasella ja pikkuveroisella autolla. Ja sitten kun tavaroita kuskee, niin kannattaa mennä sitten pakettiautolla. Pakettiautolla. Toi on kyllä yksi suurimpia huijauksia, tämä joukkoliikenneväline. Kuvio. Joskus sitä on pakko. Joskus käyttää, mutta pyrin kyllä pysymään erossa näistä tällaisista joukkoliikennevälineistä, kun ne on hinnoiteltu mun mielestä liian korkeiksi. Muistanpa tässä sellaisen tapauksen, että kävin Helsingissä joskus 80-luvun alussa ja kävin 80-luvun alussa Helsingissä ja linja-auton kertamaksu oli mun mielestä se oli 3,80 tai tällaista. Ja mä jouduin käymään Helsingissä, niin se maksoi alle 10 se kierros.
se maksoi alle 10 se kierros, ja se oli mun mielestä ihan, ihan jees juttu. On vähän suhteet muuttuneet. Mun piti poliisiradioon käydä hakemassa. Poliisiradioon piti käydä hakemassa varaosia, niin ne haettiin sieltä Annan kadulta myymälästä suoraan. Muistaakseni Yleiselektroniikka oli nimi, ja he myivät minulle varaosia, että sain poliisin kuulumaan. On hyvä pysyä maailmankartalla näissä asioissa. Ja mikäpä sen parempi kuin poliisiradio kuuntelu. Sillä pysyy huomattavasti paremmin maailmankartalla, kun seuraa jotain Yleisradion uutisia tai Etelä-Suomen Sanomien uutisia tai jotain muitakaan valtamedian uutisia. Seuraamalla suoraan pääkallon paikalta suoraa lähetystä pysyt maailmankartalla. Pitää muuten paikkansa tänäkin päivänä. Ja se on musta niin kuin hirveän hyvä juttu. Se on minusta niin kuin hirveän hyvä asia ja se tosiaan on tää kuvio, että se vaan menee niin kuin silleen. Nyt näkyy, siellä näkyy myös toi säiliöauto. Mä en tiedä, uskallanko mä nyt oikeasti käydä tankkaamassa. Se on vaikka kuinka moni väittää, että pitäisi joskus sekin oikeasti todistaa. Mulla olisi paljon sellaisia asioita, mitkä pitäisi vaan niin kuin todistaa ja tehdä ja kokeilla. Esimerkiksi erittäin kirkkaaseen lasipulloon pitäisi käydä ostamassa tuon säiliöauton jälkeen, käymisen jälkeen, niin bensiiniä, kaikkia laatuja. Esimerkiksi vaikka 1 litra. Eihän se paljon maksa, mutta maksaa se jonkun verran. Ja sitten samanlainen näyte viikon päästä, kun se auto on käynyt. Kuinka paljon epäpuhtauksia nousee sieltä tankista? Se on, sanokoon kuka mitä sanoo, niin siellä on aina vähäsen niin kuin sakkaa. Täällä on muuten bensiini. Täällä on 1,459. Kyllä se niin kuin huomattavasti halvempi on. Mutta kai mä nyt sitten tästä joudun sitä ottamaan, mutta sieltä tulee sitä sakkaa enemmän. On totta kai suodattimet, autossa on suodat ja joka puolella on suodattimet, mutta siitä huolimatta tilanne on se, että sitä sakkaa tulee. Ja aina kun sitä sakkaa tulee, en mä jaksa sanoa moottoria. Antaa moottorin käydä, ruksuttaa. Se on semmoinen juttu, että se kannattaisi niin kuin ehdottomasti myöskin pitää niitä mielessä. Nyt alkaa tämä kohokohta tästä. Laitetaan tänne tällainen toimintaseteli, minkä mä sain Litlistä äsken. Toi laitetaan tonne. Noin, sinne ilmestyy nyt sitten kuittaa. Mittari 2 tästä. Sitten otetaan tällainen 98-juttu tästä. Näin. Sitten mennään tänne. En osaa sitä kunnolla kuvattua. Sinne sitä nyt menee. Sinne sitä kamaa nyt menee. Noin. Laitetaan sitä. Noin, se tulikin aika nopeasti. Laitetaan. Noin, nyt on viimeiset
pisarat taas vedetty tänne. Vedetty tänne ja tota, sit laitetaan näin. Noinikkäästi. Nyt on taas kivasti tässä. Meillä on täällä kaverit mukana, tällainen. Ja sitten on tää roosatyttö tuolla. Nyt on tota, taas niin kenties täällä, no ei ole tankki täynnä, mutta sen verran pitäisi nyt saada, että pääsis kivasti kulkemaan. Nyt voitais lähteä tästä menee taas. Nyt voitais nollata muuten toi rippimittarikin. Noin, rippimittari nollille. Ja nyt voisin lähteä kahville tonne halparenkaaseen, jos siellä tarjottais kahvit. Siellä on aina niin mukava käydä, kun siellä on... On ollut muuten oikeesti kiva katsoa noiden jätkien töitä, kun ei toi rengas... miehen hommakaan on mikään niinku läpihuutojuttu, että siinä tarvii tietää kaikkia jippoja. Että jos on ylileveitä vannetta tai jotain, kiitoksia sileeksi tyyppi. Mut sitten tota, kyllä kai tällaiset perusasiat osaa tehdä, mutta siis kun ajatellaan näitä tällaisia, on leveitä vannetta ja on kaiken maailman juttua ja tälleen. Kyllä kai ne konstit oppii, jos niitä tekisi, mutta ei musta olisi välttämättä siihenkään työhön. Mä voisin yhteisanteni verkkoja ruveta rakentamaan. Se olisi ihan kyllä mahdollista kyllä. Nyt pitäisi päästä äkkiä tästä menemään. Tässä on 60 rajoitus ja nyt lähdetään... Mä menin auton eteen, mulla on 40 jo nyt vauhtia, toi ei tarvinnut, ja nyt mulla on sitten lainsallimat 60. Ihan hyvin menin näköjään sitten kumminkin tässä, että hyvin menin ja näin. Mun pitäisi tosiaan ne silmälasitkin saada. Mä kävin optikolla, niin olikohan ne 400 vai jotain tällaista vähän yli. Tulee uudet lasit. Mä tein jo tosiaan sen sopimuksen siitä, että mä maksan pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa ne pois, mutta ei noilla Kelan rahoilla oikein hirveitä systeemeitä nopealla aikataululla tehdä. Mutta kyllä niillä pikkuhiljaa tehdään, niin kuin on nähty, niin aika paljon pystyy tekemään asioita. Mutta on se taas iso lovi rahaa. Se on vähän harmittaa semmoinen asia, Jos sen summan jakaa oikeasti päivää kohti, mitä sä käytät laseja, niin se silloin mikään hirveän iso summa ole. Mutta se, että kun pitää aina olla kerralla tunkea se raha, niin se on se probleemus, mikä on. Persaukiselle ei ole kerralla lyödä tollaisia rahoja koskaan kouluun. Pikkuhiljaa. Kyllä mä nyt jollain tavalla näen. Kyllä mä nyt niin kuin tällaisella ajokorttiasetuksella näen ihan riittävästi. Mä rikisin ilman lasejakin ihan riittävästi kuulemma, mutta kun en mä näe tuota mittaristoa tossa, ja onhan nää nyt sitten tietysti, jos ajattelee, että se on jännä juttu, täällä tieliikenteessä saa ajaa sokeena. Siihenkään muuten ei ole kukaan kiinnittänyt mitään huomiota. En mä ton vastaan tuleva auton rekisterinumeroon näe. Tai kyllä mä sen nyt näin, ei. Mutta se pitää tulla ihan tuohon kohdalle. Mutta tota, ihan turha toivoa, että mä näkisin nyt 60 vauhtia, sen mä näen, niin noin satsikellon 2,5 tonnia. Mutta jos mun pitäisi lähteä kilometrin lukemaan tässä katselen, niin en näe. En todellakaan näe. Ja tämmöisellä ajonäkökyvyllä saa ajaa henkilöautoa täysin laillisesti. Siihen kiinnitin jo huomiota silloin, kun mä rupesin noita silmälasia katselemaan, että mä kysyin optikolta, että miten muuten nyt toi ajokorttihomma tulee nyt merkintä, että käytetään. Ei tule yhtään, että
sulla on niin hyvä näkökyky, että sen kun annat mennä vaan autoon. Mun mielestä on turvallisempi ajaa tälleen. Huomattavasti selkeämmin näkyy asiat, mutta saa ajaa ilman lasejakin, että jos niin sattuu jostain. Jos sattuu ne joskus hukkaamaan, niin tota, ei se estä ajamista, se on täysin laillista. Se on ihan ajokorttiasentuksessa. Mun mielestä voisi vähän ehkä sitä kiristää, koska ei toi nyt niin iso homma ole pitää noita silmälaseja. Silmälaseja tossa tota, mä ainakin tykkään nähdä, se on se juttu. Ja näin. Meillä on koirat liikkunut aina tälleen ja kulkee jatkossakin. Tähän autoon ei edes häkkiä saa ja koiranhan ei tarvitse käyttää mitään tota, se niin sanoo Suomen laki. Enkä lukee sitä lakikirjaa ennen kuin avaa, mutta toki olisi turvallisempaa kuin olisi häkki. Se häkki maksaa niin paljon, että ei ole nyt varaa sellaisiin asioihin. Sitten se häkki pitäisi soveltua kaikkiin muihinkin autoihin, että se pitäisi ambulanssiin sopii ja kaikkeen muuhunkin. Eli emme näe tätä tällaista ehdotusta nyt sitten kovinkaan tuota toteuttamiskelpoisena ideana. Mitään lakia tässä ei kuitenkaan rikota, että sekin on taas näin mielenkiintoinen asia. Myönnän kyllä, että häkki olisi hyvä ja näin, mutta ne on niin kalliita. Ja näin mulla on mennyt täällä 3 aikaisempaa koiraa. Koskaan ei ole käynyt mitään, ei edes läheltä piti juttuja. Ainahan tietysti kaikki on mahdollista, mutta tota... Mutta se on tällaista. Oho. Mitäs täällä nyt sitten tapahtuukaan? Kyllä, kyllä. Mitäs sitten? Ihmetellään. Lämmintä tulee tosta lämmityslaitteesta. Bensaa on nyt sen verran, että pääsee liikkumaan ainakin sen 100 kilometrin eestä. Joten tiukkaa tekee monessakin mielessä. Nyt pitäisi olla niitä pulloja oikeasti. Perjantaina tulee onneksi eläkettä taas, että Kela pistää taas tulemaan vähän fyffeä tilille. Sitten taas pärjää viikon 1,5-2 hyvin. No, tää loppukuukausi aina vähän tällaista. Sivueläke tulee. Sivueläke on tuloillansa ja mitäs tossa on taloja asunto tyhjillä? Kenenkään noi kämpät muuten on? Noihan on vanhoja rakennuksia, noi on mun mielestä 80-luvulta asti, tolleen 70-luvun lopulta. Jänniä kämppiä meinaa noi tollaset, mitä tossa on. Siinä on ala- ja yläkerta ja sit se on kierrerappu sillä silleen. Siinä yksi tuttu henkilö joskus aikoinaan asusteli ja tota ja näin. Nyt alkaa näkymään tää, ei kuulunut muuten Pasiradion Lahden asema tonne Pullapoikien risteykseen, mutta se kuuluu kyllä tonne keskustaan ja Liipolat ja nää, se johtuu tosta Salpaussana harjusta. Tässä keksii tänne Lahteen joku hyvä paikka, mihinkä saisi ton antennin viedä. Kyllä se tollasella kalustolla helposti 35 kilsaa menee, kun se vaan saisi kunnolliseen paikkaan. Mutta tota kun...
nää vähän tuppaa rosvoomaan nää viralliset paikat. Se on vähän tällaista ikävää. Lahti on mukamas radiokaupunki, mutta ei täällä kyllä lahekaupunki hirveästi edistä tätä harrastusta. Se on, vai onko sitten kysynyt vääristä paikoista? En tiedä tätä asiaa. Mene. Minä tulen kolmion takaa täältä. Oho. Höyryävä kahvi maistuu jo. Tuoksuu suussa, nenässä, sieraimissa. Varastotilaa 2-15 neliöä. Minkähän hintaista on varastotila nykyään? Sitten laitetaan pelit parkkiin ja siellä on vielä Mercedes. Se ei ole myyty Mercedesistä. Se olisi hyvä auto. Jos sulla olisi yhtään varaa ja tekisin jotain pientä kuljetusjuttua, niin mahtaisin ton auton pois. Toi olisi niin hyvä. Mutta toi vie mun mielestä toi vie 11-12 litraa sataselle polttoainetta, niin se on mun pussille liikaa. Mutta eihän se tietysti silleen ole, jos ja kun on niinku tarvetta ja joku liikkuu jonnekin, niin ei se silloin ole niin kallis. Se on niin sit suhteellinen käsite toi tollanen kulunki. Onko meillä nyt sitten tämä? Oottakaas täällä. Tää on kyllä niin kiva kaveri tämä. Täällä on aina hyvällä tuulella tällainen kaveri. En tiedä. Jännä on kaveri. Ottakaa. Hei, äläs karkkaa. Tämähän meinas lähtee omille teille. Pistetään se takas tuonne. Pistetään se auto. Ai niin, me otettiin vakuutuskin tuolle koiralle. Tai kaikille koirille. Mä en muista, paljon siinä oli oma vastuu, 160, mutta onhan se 160 paljon kivempi maksaa kuin joku 560. Että sellaista. Joo. Nyt täytyy mennä katsomaan, saisiko täältä kahvia. Tossakin olisi muuten ihan hyvä auto. Tässä olisi tällainen Mazda tarjolla. 3250. Sitten siinä olisi rinkeliauto. Ei siinä ole kyllä hintalappu. Tässä on 3250. Näitä täällä piisaa. Ja tuolla tien toisella puolella on vaikka kuinka paljon niitä lisää. Jos niin kuin haluaa autoa itsellensä, niin tuolta niitä löytyy. Nyt on raikas ja ravistseva kahvi nautittu tuolla. Ja nyt mä voisin lähteä viemään ostokset sinne, mitkä ne kuuluu viedä, ja saattaisin saada jopa pullaa. Ai ihanaa.